Moi, eli nyt me ollaan tämän arvontajutun parissa. Mä haen ne Petsi ja kerron nyt vähän tarkemmin siitä, että miten voit osallistua ja tällainen. Mä haen nyt ne Petsi, mitkä voit voittaa. Ottakaa. Noin. Eli nyt mä näytän ne Petsit. Ykkönen voittaa tän Petsin. Tää on tosi kiva. Mutta mulla on toinenkin tällainen. Ei samanlainen, mutta tämän muotoinen kyllä. Joten... Ja mä en kauheasti tykkää tästä. Sori niille, jotka tästä tykkää. Ja se ykkösvoittaja ei saa pelkkää tätä Petsiä. Se saa vähän muutakin. Voi olla, että se saa patukaa ja vähän jotkin petsitavaroita. Niin, tällään. Sitten se seuraava. Eli se kuka tulee kakkoseksi. Voittaa tän. Eli tällaisen. Tällaisen petsin. Sä saa vähän tämän mukana petsitavaroita. Varmaan jonkun pikkuruuan ja jonkun pikku petsivaatteen. Tämän mukana. Älkää huoliko, näiden päät heiluu. Tämän pää ei olla laitettu niin hyvin, että ei heilu kauheasti. Mutta voin luvata, tää ei oo feikki. Mikään näistä ei oo feikki. Tällainen. Ja kolmas voittaa tällaisen kivan perhosen, jolla on keltaiset sarvet. Ja keltaiset sarvet ja vihreitä siipissä. Tammikuussa mä oon nostattanut kirpputoreet. Kaikki mun perhoset on irronnut siivet. Mä en tiedä miksi. Mutta en mä vaan tiedä. Jonkun syyn takia. Ja tämän mukaan saa varmaan joku pikkukirjeen ja sitten petsin. Oliko se kolmas? Oli se kolmas. Sitten joo. Siis vaikka täällä on muokattu. Onks tää neljäs? Ottakaa. Joo, tää on neljäs. Niin se voittaa tällaisen muokatun petsin. Tai tällaisen muokattuna. Tällaisen fisherkalan. Tai tällaisen. Jos sulla on kysyläkaan poistoainetta kotona ja sä saa käyttää sitä, niin sä voit itse poistaa nää. Sillä mä en saa käyttää, joten mä en voi poistaa. Anteeksi. Tällainen. Ja tämän mukaan sä saat sellaisen jonkun korun varmaan. Tai jonkun. Ja sitten viides saa tällaisen. Tiedoksi, tää on tavallaan feikki. Mä voin vaikka näyttää, kun mä irrotan tämän pään. Kattokaa vaikka. Anteeksi sille, joka tulee viidenneksi. Mut sen tässä saa jotain. Ja sä saat tämän mukaan jonkun yllätyselohdutuksen. Mutta on se tää petsi ja tää pää heiluu kyllä aika hyvin, vaikka tämä pää on tällainen. Älkää ostako sitten Kiinasta näitä petsejä. Mä tilasin Kiinasta tällaisia petsejä. Ja ne näyttää, niin ne olisi ollut tällaisia vanhoja petsejä, millä heiluu tällainen pää.
Mutta oikeasti ne olikin tollasia feikkejä. Eli tällainen. Tän pääheilu on aika hyvin. Ja tällainen. Eli kannattaa osallistua tähän. Mut valitettavasti sun pitää kertoa oma osoittees. Että mä voin tehdä. Tai oikeastaan mä kerron mun puhelinnumeron. Se löytyy tuolta alhaalta linkistä, eli mihin pystyy laittaa oman kommentin. Eli se, missä on julkaisu vaikka 14. päivä 9.2016, niin se voi laittaa siihen. Niin siinä. Niin mä laitan siihen mun puhelinnumeroon. Te kannattaa katsoa se. Ja Ani, jos oot mukana tässä subbaamalla mun kanava, tykkäämällä tästä ja laittaa tonne alas kommentteihin, että ootko mukaan vai et. No, onnea kilpailijoille. Tää video oli tässä. Ja muistakaakin subata, kommata. Siis se kommaaminen on ehdottomasti tärkeää. Anio ja tykätä. Koska jos sä et kommentoi tonne alhaalle, niin silloin sä et ole siinä kisassa mukana. No, onnea kilpailijoille. Moikka!